bachata. Lähdetään liikkeelle lantiosta. Mä tuun vähän lähemmäs. Eli lähdetään kiertää kahdeksikkoa. Voit aluksi tehdä vähän isomman liikkeen. Ja nyt kahdeksikko kulkee niin, että jos mä käyn tälleen sivuttain, niin veet sen kahdeksikon tuolta edestä sivukautta taakse tuolta keskelle. Ja sitten vaihtuu toiseen suuntaan. Eli edestä, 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 edestä. Kierto, kierto, kierto. Jes, ja nyt liike on aika iso, kun me testaillaan. Niin lähdet pienentämään sen liikkeen. Niin, että ajattelet, että se on tuolla sun keskellä vartaloa se liike. Et ajattele ulospäin isosti, vaan keskellä vartaloa. Että se kahdeksikko koko ajan pienenisi. Ja se olisi lopulta semmoinen ihan mini pieni kahdeksikko siellä kehon sisällä. Edestä, sivukautta taakse, keskelle. Mä piirrän koko ajan sitä kahdeksikkoa ympäri, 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 ympäri. Polvet saa olla vähän pehmeänä. Se auttaa siihen, että se lantio myös pääset sitä liikuttaa. Eli jos jalat on suorana, niin sitten se liike on vähän erilainen. Eli tosi semmoinen pehmeä, pyöreä, jatkuva liike. Ja just se, että sit kun tunnet, että niin kun mullakin se liike lähtee tuolla yhtäkkiä kasvamaan, niin pienennät se liikkeen. Yes. Koska sitten kun me lähdetään niihin askeleisiin, jotka on hyvin yksinkertaiset täällä bachatassa, mutta sitten toki se lantion liike tuo siihen se oma haasteen. Eli nyt jos me lähdetään liikkeelle niin, että me aloitetaan meidän oikealla jalalla, meillä on askeleet oikea, vasen, oikea, tap, ja sitten vasen, oikea, vasen, tap. Oikea, vasen, oikea, tap, ja vasen, oikea, vasen, tap. Eli tämä olisi ihan se perusta. Ja me lasketaan niin, että meillä on 1, 2, 3, 4 täppi ja 5, 6, 7, 8 täppi. Ja 4 täppi ja 5, 6, 7 ja 8 täppi. Yes, ja nyt yhdistetään tämä lantion liike ja sitten tämä askelus. Eli kun me aloitetaan sillä oikealla jalalla, niin mä lähden piirtämään sen kahdeksikon, mutta tosi pienen tuolla kehon sisällä. Nyt jos mä teen aluksi vaikka vähän isommin, mä vien tuolta edestä, mä astun vasemmalle, edestä ympäri, oikealle, edestä ympäri. Ja nyt täällä mä teen tämmöisen pienen täpin mun vasemmalla jalalla. Sitten toiseen suuntaan, vasen jalka aloittaa. Mä piirrän lantion vasemman kautta, ympäri edestä, oikealle, vasen ja oikea tap. Ja oikea, vasen, oikea, vasen tap. Ja vasen, oikea, vasen ja tap vielä. Oikea, vasen, oikea ja tap. Ja vasen, oikea, vasen ja tap. Ja mä tuun pikkasen lähemmäs. Toi täppikohta, kun me kosketetaan pelkästään se päki ja lattia, niin siellä se lantion alue, mä en sinällään lähde nostamaan, rikkomaan tätä kylkeä, vaan kun mä teen sen täpin, niin mä astun tai vähän niin kuin kun mä kosketan sillä lattia, niin se mun lantio samalla saattaa sieltä vähän nousta ylöspäin. Eli siellä voi olla semmoinen pieni kohotus, mutta mä en lähde sitä niin kuin liioittelemaan sitä liikettä. Vaan kun kosketat päkiä, niin tavallaan se lantio myöskin, että mun polvi vähän ojentuu ja se lantio saattaa sieltä vähän nousta ylöspäin. Mutta tää on semmonen, sitä voi tehdä eri tavoin, mutta tää on se, miten mä oon itse sen oppinut tekemään. Mä pysyn vielä täällä, mä koitan saada jalat tuolta kuvaan. Eli nyt kun me lähdetään sillä oikealla jalalla liikkeelle, niin mä teen lantio edestä, edestä, edestä. Nyt mä lähdin näköjään liikkumaan myös pikkasen sivulle. Täällä täppi, mä astun sen tai täppään sen tonne viereen ja siellä mä todella niin kuin vähän painan sitä päkiä lattia, joka saattaa nostaa se mun lantio ylös. Sitten vasen, mä kierrän, oikea, vasen ja taas
täppi, joka saattaa vähän tuoda se mun lantion sieltä ylös. Ja nyt kun alussa käytiin sitä lantion liikettä, niin se kahdeksikko on tosi pieni, eli sitä saattaa vähän huomata, tai sitten se on vaan se niin kuin tuntemus siellä sulla kehossa sisällä. Eli oikee, vasen, oikee, tap. Vasen, oikee, vasen, tap. Oikee, vasen, oikee, tap. Vasen, oikee, vasen, tap. Hyvä, mä käyn nyt vielä tällainen sivuttain. Ja täältä lähdetään oikealla liikkeelle. Eli oikee, vasen, oikee, tap. Vasen, oikee, vasen, tap. Oikee, vasen, oikee, tap. Vasen, oikee, vasen, tap. Hyvä. Ja nyt kun me otettiin jo vähän sitä liikettä sinne sivulta sivulle, niin otetaan vielä tänne laskut mukaan. Elikkä lähdetään liikkeelle ykkösellä. Ja lähtee. 1, 2, 3, 4 tap. 5, 6, 7, 8 tap. Ka, ko, ne ja vi, ku, ste, ka. Ja ka, ko, ne, vi, ku, ste, kasi. Ka, ko, ne ja vi, ku, se ja kasi. Hyvä. Eli tässä oli vähän bachatan perustaa. Ja mun nimi oli Aini ja kiitos kun katsoit.